Cazzo Radio. Boom, take it away guys. Tra poco. $150 eli vielä lyhyt on. Musta tulee iso painu himaa King Kong. Ja toi mä meinaan, musta tulee isompi kuin valas. Ja kaikki tätä musta tulee räppäreistä paras. Takolla tosi hyviä, niin pysy massi jalat. Sanat, mä pistän tulee tosi taitavasti. Mä oon vielä lyhyt lapsi, mutta musta tulee iso. Ja siitä rimit lähtee, kurkotan jo tähteen. Tää on mulle tärkeä, tää on aika pätkä, mutta ei siitä ala parkuun, kun ään jättiläisiä. Niin juoksee karkuun, on tosi lyhyt, enkä mä sitä kiellä. Kyllä sä tiedät, meistä kuullaan vielä. Musta tulee iso. Jättiläiset voi lähtee. Musta tulee iso. Kaikki sisoin MC. Musta tulee iso. Jättiläiset voi lähtee. Musta tulee iso. Kaikki sisoin MC. I'ma be the biggest, I'ma carry some decisions. When I came to the musical industry, trust me, I was making much mystery. Cause you know, yeah, it's a clear fact that I know how to rap. But that doesn't mean you couldn't have some fun. But you gotta pick your spot and tell where to run. Cause you know, yeah, life is a challenge. And to survive, I have to do more than just rapping. But I can admit it, that I'm still small. But I'ma be big, I promise that to you all. Musta tulee iso. Jättiläiset voi lähtee. Musta tulee iso. Kaikki sisoin MC. Musta tulee iso. Jättiläiset voi lähtee. Musta tulee iso. Kaikki sisoin MC. Se hiipu tuli talossa, suora paras valo. Tuntuu, että haaveet vielä ihan liian kaukat. Suosio, jouduta odottaa kauan. Se eteen täytyy tehdä, senpä vuoksi mä laulan. I'ma be the biggest star, I'ma ride a $1 million car. You can be whatever you want, but that may be a little problematic. Cause people say that I'm a lunatic. Suomonen voi painu himaa. Kossella voi painu himaa. Hulk voi painu himaa. Inot voi painu himaa. Kotsila voi painu himaa. Inkom voi painu himaa. B.I.G. voi painu himaa. Yeah, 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 yeah. Hugo ja Henri, Bassamaamu live, väkevä, väkevä meininki. Teistä todellakin tulee isoin. Näin toivotaan. Bassamaamu. Peace. Kiitos. Kiitos. Kiitos.